Maria ehkä osaa sanoa, että hän on Lapista. Kiva nähdä taas pitkästä aikaa Helviä ja muita. Niin, olin aikuiskoulutuskeskuksessa kouluttajana 22 vuotta ja minkä takia Vaarassa aina joku, jota kaivetaan, oli ilkeä. Minä sain sieltä todella lempot ja oikeudessa todistettiin, mutta kumpulaistui ihmisten kanssa toimeen. Voin teille kertoa, että olin juuri kouluttamassa tämän talon kanssa yhteistoiminnassa sinne ravintola-alalle. Oli tutkinnonanto-oikeuksia, oli muita. Minä olin pois täältä 10 vuotta. Sen takia, että täällä ei ollut kiva. Täällä kaupunginjohtaja kaivetaan, museojohtajaa, opettajia ynnä muuta. Ja kyllä se huipui myös oikeudessa se asia minunkin kohdaltani. Haluan todella tuota, että meikäläisille tuotaisiin muillekin asioita, hyviä asioita. Miksi on sanottu kaiken vastustaminen luettaa vähiten? Kiva nähdä Anneliakin täällä sieltä kristinummeesta. Salpeikattu 7 on tullut 10 valtuutettua, 1 europarlamenttiehdokas, pari kansanedustajaa. Tolppanen niistä elänä. Hän nosti meitä asuntoja, sieltä lähdettiin. Eli katsotaan asioita filmin positiivisesti. Tämä Vaasan kaupungin maine tuntuu todella pahalta. Ja Helvillekin tiedoksi olen saanut olla asioista puhumassa kutsuttuna Filippiineillä, Hongkongissa, Turkissa, Kanadassa. Ja Vaasassa mulle todettiin, että oikeudessa todistettiin, että kumpuletuu ihmisten kanssa toimeen. Tervetuloa Makkaralle tänä päivänä torille. Tuli mainos nyt sanoa kuitenkin, koska tämä, että Mia Petra on myös täällä käynnissä. No niin, täällä nyt on niin paljon puheenvuoroja, että pyydetään nyt vähän tiivistämään sanomisia ja otetaan, muistaakseni Matias Mäkönen oli seuraava. Joo, tiimistä. Kiitos hyvistä puheenvuoroista ja tietysti tärkein keskustelu on nimenomaan tämä, että mitä Jupiterin sisäisesti ja mitä Jupiterin toiminta on, mutta kyllä mä haluaisin kuulla nimenomaan teidän näkemyksiä siitä, että mikä Jupiterin paikka on tässä kokonaisuudessa, mistä Jukkakin puhui, että meillä on Vaasassa nyt kehitetään tätä toimintaa, mutta yhtä lailla tässä on kauheasti erilaisia toimijoita ja Jupiter on yksi niistä, että miten me saadaan se koko kenttä toimimaan sillä lailla, että jollakin on se koordinaatio. Ja sitten sanoit yhdessä vaiheessa esimerkiksi tästä oppisopimuskoulutuksen tukitoiminnoista, se projekti päättyy nyt ja epäselvää, miten nyt jatketaan tästä eteenpäin. Tällaisista ongelmista pitäisi päästä eroon, että meillä on projekti, joka päättyy ja sen jälkeen mietitään, että mitä tästä eteenpäin tehdään. Mut se on yksi asia, mikä Jupiterissa varmasti täytyy miettiä, se on semmoinen asia, mikä mutta nyt, miten se Kokkola? Siellä Marjan lauseessa on, että Kokkolassa ne pitkäaikaiset työttömät menee suoraan töihin. Kerrotko vähän? Kokkolan menee suoraan töihin, ei pidä päästä sanoa. Ei, siellä se on pohjalaisen brändätty, että menee suoraan töihin, että Kokkolassa pitäisi ottaa mallia Kokkolasta, kun siellä mennään suoraan töihin. Mennäänkö siellä suoraan töihin? No, ei todellakaan. Kiitos ja kurssusta. Onko työsääntö on Jupiterin pikkusisko, olemme toimineet 12 vuotta, kun yhteydellä toimii 13 vuotta. Suomessa on useita samanlaisia ja samankaltaisia yhteisöjä kuin Jupiter ja Kokkola ja Jupiter ovat ehkä kaikkein samankaltaisia näistä kaikista. Osittain ehkä siksi, että Kokkola on hyvin pitkälle mallia myöskin Jupiterista ja Jupiterin toiminnasta. Koko työssäännöstä on käyty ihan samaa keskustelua, käydään edelleen. Jollei asia olisi pieni vielä, meillä on aikaa 3 minuuttia. Se on sosiaalihuoltolain mukaista sosiaalipalvelua,
joka laki on voimassa toistakymmentä vuotta ja lähtökohtana on silloin tarkoitus, että koskettaa ne 25-vuotiaita, joiden elämänhallinta on aivan hukassa. Ja laki lähti siitä, että kunta tavallaan tarjoaa kuntouttavan työtoiminnan palvelut omissa yksiköissään. Vaasan kaupungissa yksiköt lähti erittäin huonosti liikkeelle, jolloin niitä alettiin ostamaan näitä palveluja Jupiterista, Pestisverstalta ja viime vuosina Samaria-yhdistykseltä. Ei ole kysymys. Kaupungilla on pieni hetkinen puheenvuoro. Siellä voisin puhua myös 2 tuntia, mutta annettiin se minuutti. Kaikille yhteistyökumppaneille, kelle tehdään yhdessä töitä, täällä on monta tuttua kasvua. Haluan sanoa, että me tehdään yhdessä hyvää työtä, valtavasti työtä. Kaikki ei aina ymmärrä sitä eroa, millä nimikkeellä milloinkin puhutaan. Ja Helka tekee todella hyvää työtä, se on meidän talossa nähty ja puhuttu ääneen. Meitä olisi ollut enemmän, mutta nyt lähdin vain sitten minä. Mutta, että Jukkaa ei päästetä liian helpolla, niin alussa kysyttiin tämä, miksi maksetaan mieluummin sakkoa. Siihen haluaisin vastauksen, koska tieliikennelaista tiedämme, jos 3 sakkoa tulee, kortti lähtee, miten on kaupunkilasta. Tietysti työllistämisasiat, ensin väistöpuheenvuoro sille, että tietysti työllistämisasiat on periaatteessa meidän kaupunginjohtajan toimiala eikä allekirjoittaneet, mutta kyllä aktiivisesti tietysti pyritään siihen, että ei sakkoja makseta ja oikeastaan kaikki toimenpiteet, mitä kaupunki tekee tai suunnittelee, niin pyytähän, että ei näitä sakkoja makseta, vaan on tämä kysymästi toivotaan. Hyvä kysymys. No niin. Aika on rajallinen ja keskustelu olisi voitu jatkaa jo kuinka pitkään. Mutta mä luulen, että tässä itse kukin nyt sai sanottua, mitä mieltä on asioista. Ja toivottavasti ne kosketti jokaisen sydäntä nämä kertomukset ja tarinat. Ja sitten tämä lakipuoli myös, ja niin kuin huomaatte, niin me edetään ihmisten arkea, ihan yksityisihmisten arkea, ja siihen aina välillä sekoitetaan näitä pykäliä muutoksia ja tätä, niin tämä on sellainen ihana työyhteisö. Ja sen haluan vielä sanoa, että no, mä lopetan sillä tavalla, että mä nyt tässä vaiheessa kiitän panelisteja, että tulitte, ja erityisesti Mariaa, hienoa kun tulit ja vastasit, ja jatkossa varmaan voimme tehdä yhteistyötä niin kuin tähän saakkakin, niin meidän arvojen mukaan rohkeasti ja positiivisesti, eikö? Kyllä, näin. Ja teille yleisölle kiva, kun olitte, ja mä haluan yhden sanan sanoa loppuun, mikä on jäänyt sanomatta, mikä meidän suurin voimavara täällä Jupiterissa on, sekä henkilökunnalle että valmentautujille. Se on yhteisöllisyys. Me elämme, niin kuin kuvasin, joka päivä tällaisessa yhteisössä, ja se on meille kaikille suuri voimavara. Joskus se vie voimavaroja, mutta enimmäkseen se tuo.